huomenta. Se on tiistai aamu, 27. joulukuuta ja kello näyttäisi olevan 3.20. Nyt on aika jokavuotiselle hiihtovaellukselle. Hypätäänpä tässä suoraan sitten Kuusamoon. Tästä otetaan Teppo mukaan ja lähdetään jatkaa matkaa kohti Kiilopäältä. No niin. Nyt ollaan Kiilopäällä. Kello on vähän yli 12 ja käydään vähän tyhjenteleen tuolla tankkeja ja sitten varusteet niskaan, lähdetään jatkaa matkaa tuonne tunturia kohti. Teppo. Sano jotain. Niin. Täällä ollaan. Mutta tästä se lähtee. Joo. Joo. No niin. Päivän ensimmäinen etappi tultiin tuosta tunturien yli tähän Rautulammen kämpälle. Miltä se tuntuu, että Teppo mennä siellä tuiskussa? Ei nähnyt kyllä mitään. Ei nähnyt kyllä mitään, joo. Mulla pari kertaa meni nuri ja ei se onneksi käynyt mitenkään. Joo. Haasteita oli. Kova tuuli ja pimiä, niin ei nähdä mitään. Ei ollut tylsää. Ei, nyt syö ja jatketaan matkaa sitten vielä illanpäin. Nyt ollaan lähetty sitä Raututunturin kämpältä mielihommissa, eli umpihankin hiihossa täällä säkkipimiässä metsässä. Mihin me mennään? Tässä Lankojärven suuntaan Yrikkaan. Lankojärvelle, jos ei kuulunut, niin matka jatkuu tästä 7 kilometriä suunnilleen umpihankia. Kyllä se varmaan siinä on se jälki. Täällä on joku vanha jälki jossa, että tossa, että me aina mennään hukkaan ja sitten... Nyt mä hukaan jo! Täällä ollaan jossakin. Joo, ei ole mitään tietoa missä ollaan, mutta täällä hiellään. Ihan umpimehtää ja umpihankia, ei niinku mitään tietoa. Niin. Lunta tulee ja ne jäljet mitä oli tuossa alussa, niin ne meni hukkaan ja me ollaan täällä yritetty niitä etsiä. Ja... Suunta tietää mihin pitää mennä, mutta on tämä aika hiasta. On, tuntia kilometri. Mutta hienolta näyttää. On, tosi hienoa. Joo, ei se mitään, me syödään vähän suklaata ja juo vettä ja lähdetään jatkaan matkaa. Aiko velikkumaan valokin, valon valomerkkiä näyttää. Kyllä. On palattava kohta takaisin. Joo, niin näytäpä tonne valoa. Kyllä on hienoa. Lunta sattaa nätisti. Jonnekin tuonne suuntaan. No niin, päästiin me perille, Teppo. Lopultakin. Joo. 3 tuntia 50 minuuttia tultiin ja 9.5 kilometriä umpihankia. Pikkunen pummi tehtiin, mutta... Ei ihan tavoitteessa 2 tuntiin päästy. Ei aivan. Niin, mutta tiukasti oltiin kakkosena. Kyllä. Huhhuh. Aika mehut. Mitähän kello on? Yhdeksän kello. Kyllä se alkaa päivälle pitkään, kun aamulla 3 herännyt. Niin. Iltapala syönti ja nukkuu. Makkaraa koneeseen nyt. Joo. Kyllä. Puuta kamina. Huomenta, Teppo. Huomenta. Miten nukutti? Tuo yöllä nukutti aika hyvin. 8:30 asti minäkin nukkuin. Mikäs tämän päivän suunnitelma?
Oliko meillä tarkoitus lähteä hiihtelemään umpista? Joo, jos kyllä umpista vähän latua tekemässä tuonne seuraavaan paikkaan. Joo. Välipäivä. Välipäivä, joo. Reitin tekoa. Mm. Syvää, hyviä tankataan ja niin kuin joka päivä. Kyllä, ja huomenna rytkästää sitten. Hyvä kämppä pysyy lämpimänä hyvin. Joen yli pitäisi päästä. Tässä on tuonne virta vieressä. On tuo kuulonen. Välipäivän hiihot. Umpihangessa ja tultiin tänne makkaran polttoon. Takaspäin lähettiin tulipaikoilta. Hyvin menee. Elä tipu. Elä tipu, joo. Sä seisot joen päällä. Lankojärveltä lähettiin kohti Porttikoskia. Ei ole kuin 5 kilsaa, mutta mennään nyt siihen ja katsotaan mitä sitten tehdään. Hienot on maisemat. Täällä ollaan Lammenrannalla. Tästä on kilometri linnuntietä tuohon Porttikoskelle. Juomapaussi. Sitten jatketaan. Katoppa sitä. Laitetaan olla jo. Päivävalo aikana perin. Meneekö lähellä? Joo. Ja se on helppoa tämä nykyajan suunnistus, kun voi käyttää näitä apulaitteita. Kämpät näkyy siellä. Joo, ja kartat ja kaikki. Niin jo. On se näppärä. Joo, ei tarvitse hirveänä kompassia tarvitse. Hiihetäänkö perille asti? Hiihetään perille, kahvikeittoja. Kyllä. Thank you.
Porttikoskella. Siitä lähti joku lintu. Joo. Hieno paikka. No hieno. No mikäs on tunnelma? Mahtava fiilis. Päästään syömään ja kahvinkeittoon. Joo. Suunnittelemaan mitä seuraavaksi. Nälkä on. Niin, pikkuhiljaa. Iltapalalla lihakeitto. Lisättiin tämmönen, en tiedä yhtään miltä maistuu, mutta hajut on ainakin mielenkiintoiset. Lihakeitto on joku tämmönen kastike, ei tätä osaa lausua. Maistahan ne. Joo, lihakeitto oli kiinalaisen tapaan. Niin. Joo, on semmoinen jännä maku. Jännä maku, mutta menee alas. Kyllä se on pakko syödä, kun nälkä on. Niin jo. Hyvältä näyttää. Joo, onpa erikoinen maku. Mennäänkö jatkoon? No, tää syö vielä vähän matkaa. katsotaan sitten. Niin. Perjantai. Lähdetään Porttikoskelle paistelemaan makkaraa ja sitten tullaan tähän syömään ja jatketaan matkaa tuonne. Mihin me mennään? Lankojärvelle sen jälkeen. Lankojärvelle. Tämmönen. Hieno päivä tulossa. Hieno päivä tulossa. Vähän punainen taivas, kai se vissiin myrskyä ennustaa, mutta katsotaan, mitä se tuleman pitää. Miten sitä pääsi? He suksien kanssa. Joo, kyllä. Lipsuu vähän. Oh. Siinä se meni. Niinku perässä. Päästä menemään vaan. Niin se menee. Hyvin meni. No niin, matka kohti Lankojärviä alkaa tästä. Päiväretki tehtiin tuolla Porttikosken suunnalla ja nyt lähdetään hiihtelemään illan hämärässä tuonne Lankojärvelle. Sinne päin, vanhaa jälkiä.
No niin, tässä on tämmönen joenylitys. Katsotaan miten äijän käy. No niin, mökki häämöttää. Siinä se on tämän päivän etappi, Lankojärvi. Päästiin perille. Helposti meni. Vähän tuiskuttaa lunta ja puuskia on, mutta hieno keli. Alle tunti, niin on ruokavalaamista ja kämppä kuumana. Kämpimänä, joo. On se maukasta. Vähän on savussa, kun pekonia paisteltiin, mutta kylläpä se tästä. Savu heläveni. Savukin lämmittää. Pikku kukkura. On hyvä. Siinähän se menee jäitä poltellessa. Se on joka päivä se tunturi joka aika. Justi. Oho. Tunturi joka. Niin, rupia kangistu. Niin. Tunturi joka. Se olisi lauantai. Tästä lähdetään Lankojärveltä kohti Rautulampia ja syödään siinä ruoka ja jatketaan matkaa sitten. Hyvin saa ajoin liikkeelle. Pikku huoltotoimenpiteitä. Kyllä tulee hyvää. Sitten teippiä päälle. Niin. Katsotaan miten käy sitten. Joo. No niin, sukset on fiksattu ja kohta jatketaan matkaa. Joo, teipattu. Teipattu, niin. Kyllä se on hyvä olla teippiä mukana. Sinne lähdetään. Huitelle. Uusi yritys. Kyllä. Vaihdettiin tuo tylsä latuhiihto tutumpaa umpihankin hiihtoa ja lähdetään tavoittelemaan tunturia. Vuoroveolla ylös. No niin, suunnitelmat vähän muuttu. Ollaan suunnilleen puolessa välissä rinnettä. Ja keli on niin harmaa ja tuulee, ettei tuonne kannata lähteä tuonne ylös, kun ei sieltä näe mitään. Lähdetään 15 mökkiä kohti laskettelemaan alas sitten. Eikö näin? Pikku hiki saatiin tässä. Kyllä. Rinteessä. Pitää sitä vähän päästä hikkoillekin. Joo. Ei ole liian helppoa. Ei. Me lähdetään täältä laskettelemaan tuota risukkoa alas. Se oli niin hiasta nousta pujotella tuota risukkoa, että ja tätä jatkuu vielä puoli kilometriä puurajalle ja siitä vielä eteenpäin. Että kyllä se on viisain lähteä tuonne alaspäin.
syömään. Kyllä. Kahvinkeitto. Niin jo. Tehdään niin. Ahkion kanssa täällä ei kyllä pärjäisi yhtään. Täältä ei näkyisi maisemia, vaan se on tuolla piilossa. Pikkusen näkee. Välillä kirkastuu vähän ja sitten taas tulee lumipyry. Siitä vaan. Ovi auki. Nyt tulee hieno maisema siitä. Nyt päästiin maisema paikalle. Ollaan me aika korkealla jo, mutta hienon näköinen. Joo, metri. Pyyhkäsinkö tuon? Pyyhkäse siihen risukkoon. Pyyhkäse mihin haluat, mä tuun perään sen. Joo. Pitää laittaa taskuun tämä härveli, kun lähtee ja laskee tuonne. Tuonne suuntaan, niin siellä on aika pilvistä. Tää on kretäköinen lumimyrsky. Joo, siellä enää on mitään. Ei. Pelkkiä valkoista. Tässä on mökkiä ainakin näyttää. Siinä on mökkiä. Ruun jälkeen pitäisi huitaista tuosta tuolta yli. Silläkään enää on mitään. Tulee lasketella alas. Joo, me thank you.
tulle. Lähdettiin Ilmajalta kulkee, siellä oli 3 kaveria, niin ei siellä olisi mahtunut yöpymään. Niin pikkusen tuulee ja tuiskuu, mutta tästä hihellään kiilo päälle nyt. Mikäs tässäkö myötä tuuli, ei haittaa mitään. Tässä sitä lipsutellaan viimeiset metrit tuota niin kiilo päälle. Joo. Ei päässyt nukkumaan, niin piti jatkaa matkaa. Joo. Joo. Lyheni reissu päivällä. Niin joo. Hyvin luistaa täällä Laturalla. No niin, nyt tullaan maaliin. Tämähän menee pitkäksi. Perillä. Teppo siltä vielä hiihtelee. Jaa se oikas autolle. Se oli semmonen reissu. Katsotaan taas mitä ensi kerralla.